Hei tamperelaiset, nyt päätetään sinun asioista, nimittäin sinä päätät. Tunnelihanke vai toimivat terveyspalvelut, areena vai toimivat vanhuspalvelut, hillittömät parkkihallit vai sosiaalinen oikeudenmukaisuus. Työttömyyttä ja kasvavaa köyhyyttä ei poisteta näillä ökyhankkeilla, vaan päinvastoin. Kehittämällä ja parantamalla julkisia kunnallisia palveluita meidän yhteisillä verovaroilla luodaan uutta, myös työpaikkoja. Meidän on pidettävä toisistamme huolta, kaveria ei jätetä. Kokoomuksen kaverille ei jätetä -linja ei ole enää muodissa. Siksi ihmisten ja tamperelaisten puolesta, demokraattisen Tampereen puolesta. Jari Heinonen, SKP, numerolla 418, jatkamaan hyvää, ansiokasta työtä Tampereen valtuustossa. Jari Heinonen myös Tampereen pormestariksi. Jari Heinonen, 418, julkisten palvelujen puolesta. Sinä päätät.